Moikka! Tänään meillä on vuorossa Tuomas Seikku. Käydään katsomassa, millainen huikea temppu Tuomaksella on tänään meille annettavana. Moikka kaikille, mun nimi on Tuomas Seikku. Tosi kiva nähdä teitä. Se on kuulkaas joulukuun 9. päivä. Ja se tarkoittaa sitä, että se on tänään mun päivä tehdä teille taikuutta. Ja hei, ei mitään, pidetään hauskaa. No niin, meillä on tässä sitten avustajana Jere, a.k.a. Jermu, kyllä, ja kameran takana on tietenkin Kalle. Hello. Joo, siinä näette Kalleekin pikkasen. Okei, tehdään tosiaan korttitaikuutta tänään. Ai että, mä rakastan korttitaikuutta. No niin, hieno, tehdään. Tehdään itse asiassa tuollainen sandwich. Mut se on itse asiassa efekti, et ei ole semmoinen leipä. Mä en jo innostu. Niin, kyllä. Aloitetaan ihan sillä, että Kalle, jos voit nimetä ihan mikä vaan pelikortti. Vetää ristiseiska, mennään sille. Ristiseiska, okei. Voisit tullut sanoa ihan mikä vaan. Voitko sä vaihtaa vielä? Mä menen jos tänään keksit vielä. Mennään herttakutona. Herttakutona, okei. Otetaan toi pakka. Ja etitään sieltä. Tossa oli ruutukuus, mut sitä me ei nyt etitty. Tossa, herttakutone. Ja sit me tarvitaan itse asiassa vielä kaksi kuningatarta. Tää on pata ja risti. Se on kuningatar tai akka. Kummin itse tykkäät sanoa? Se vähän vaihtelee, fiiliksen mukaan. No niin, se on ihan hyvä. Sä voit Jermu itse asiassa katsoa ihan nää kortit ja ihan, että ei ole mitään erikoista. Joo, ihan tavallisia pelikortteja. Kyllä. Ja sä voit katsoa ton äänet. Joo, sä voit katsoa sen kotelo. Joo, ja voit katsoa ihan sinne sisälle. Mitään, että ei ole mitään. Ei ole mitään piilotaskuja täällä. Niin, ei ole mitään salaluukkuja, että pystyisi sinne hyppää ja silleen hyväksyntä. Kyllä. Okei. Itse asiassa joo, meillä oli tässä tää herttakutonen. Halkasetko Jermu jostain about 1/3 pakasta tuohon sivuun? Joo, ja mä laitan ton loppupakan tuohon päälle. Ja halkaset vielä kerran, niin se sun kortti on oikein, eikö se jos sinne pakkaa? Okei. Näin. Ja mä en aina sekoittaa tätä pakkaa mitenkään sen enempää. Mä otan vaan sen ja laitan sen tonne korttikoteloon. Okei? Okay. Jep. Ja mä laitan nää kuningattaret tänne sisälle. Yksi. Ja laitetaan tuohon kaksi. Ja sä voit huomaa, että siinä on aika paljon väliä, että ne ei kosketa toisiinsa. Vai mitä? Joo. Ja voit laittaa vaikka sormen tuohon väliin, että se ei ole mikään optinen illuusio eikä mitään sellaista. Mä pyydän, että jos sä voit työntää ne kuningattaret sinne pakkaan. Okei, kyllä. Ja mä laitan ton kotelon kiinni. Laitatko käden näin? Mä laitan ton korttipakan tuohon. Ja se on jännä juttu, että jos mä laitan kädet näin ja alan tuomaan niitä lähemmäs tätä pakkaa, niin ne kuningattaret liikkuu siellä. Okei, onko tää jotain jedivoimaa vai? No vähän sinne päin. Okei, näin. Ne on aika lähellä jo. Hyvin lähellä. Sitten näin. Niin ne, itse asiassa ne ei oo ihan kiinni toisissaan. Sinne tulee yksi kortti sinne väliin. Osaatko sä kuvitella tän tilanteen? Jotenkin. Okei. Jos sä osaat kuvitella tän tilanteen, niin jostain syystä tuo pakassa tapahtuu tää. Mä en tiedä. Mut jos mä avaan tän ja levitän, niin sä voit huomaa, että täällä ei ole muita kuningattaria. Täällä on vaan kaksi kuningatarta, joidenka välissä on yksi kortti. Haluatko sä kääntää ton kortin ja katsoa, että mikä kortti se on? Se on... Ei kääntää. Ja mä voin näyttää vielä tähän päälle, että ei ole tosiaan muita kuningattaria pakassa. Jes, kiitos paljon. Tää on ihan huikea. Yes, kiitos Jermu ja kiitos Kalle ja terkkuja kaikille. Yes. Joo, tosiaan. Tosi kiva, kun katsoit tämän videon. Mun nimi on siis Tuomas Seikku ja mut löytää osoitteesta taikurituomasseikku.com ja Facebookista taikurituomasseikku. Hei, tosi hyvää jouluodotusta sinne ja kaikkea hyvää. Kiitos paljon Tuomakselle. Kirjoita alas kommentteihin, että mitä tykkäsit tempusta. Käy kurkkaamassa myös ennen video ja katso myös Tuomaksen somet ja sivut tuolta alhaalta videon tiedosta. Nähdään huomenna. Moi moi!